Tänään virallisesti avatuille suviseuroille on saapunut jo yli 70 000 osallistujaa. Päivän aikana liikenne on jonoutunut ja paikoin pysähdellyt kilometrien matkalla Lumioen ja Limingan välillä. Suviseurojen liikennejärjestelyt saavat kuitenkin myös kiitosta kuntalaisilta. Etenkin tapahtuman alussa suviseura-alue täyttyi niin, että kylän raitti tuskin ruuhkautui. Tämä kylän tapahtuma, niin tässä näkee kuin hyvin on kaikki liikenne ja nuo järjestetty. Että se on niin silmiinpistävä, vaikka paljon autoa ja asuntovaunua. Ja, niin tässä on 3-4 päivää katseltu, kun ne hienosti hoitaa tuo systeemi. Minun mielestä mahtava tilaisuus on ja tämmöiset tapahtumat ei ole ennen täällä ollut ja hyvin järjestetty, erittäin hyvin järjestetty, kaikin puolin. Kaikki toimii ja pelaa. Kahvilla parlamentissa on ihmetelty tätä liikenneorganisaatiota, eikö niin? Samat sanat just, että kaikki pelaa niin kuin pitääkin. Joo. Lumijoen päivittäistavarakauppias aikoo myydä suviseura-alueella rekka-autollisen kaasupulloja. Muutoin kyläraitin varrella olevaan kauppaan on varattu myyntiin lähinnä vain ylimääräistä juotavaa. Säätiedotusta ollaan seurattu ja ollaan varattu tosi paljon jäätelyä ja juomaa ja sitten tietenkin sipsejä ja keksejä. Suviseurakentällä toimii 2 päivittäistavarakauppaa, useita ravintoloita ja kahviloita ja jopa lähes kaikkeen varautunut apteekki. Lämpö on tietenkin haasteellista monessa suhteessa, esimerkiksi kun halutaan pitää lääkkeet tietyissä säilytyslämpötiloissa. Niin... Mutta hyvältä vaikuttaa. Kyllä tämä on hallinnassa. Suviseurat päättyvät maanantaina, jonka jälkeen 10 000 Lumijoelle tulleet sanankuulijat purkautuvat muun kesäliikenteen sekaan Oulun eteläpuolella.